No niin, tervetuloa taas tänne Sipan jatkepajalle. Jatketaanpa sitten tämän Petri-auton kanssa tällä kertaa. Eli tänään Petri on kerran tätä värkkäillekin tässä eteenpäin. Ja niin kuin muistatte viime kerrasta, niin kaasuvairi esimerkiksi ei ollut. Niin se nyt, mä sanon, että homma vaikka M40 komponeen se E30 kaasuvairi. Se pitäisi yltää. Ja ei se nyt oikeastaan tuon paremmalla mitoituksella pystyisi olemaankaan mitä tämä on. Mutta tässä oli semmonen osa, että mä vaijeriosio täällä on sitten liian pitkä ja ne ihme jäykkäkin ossus tuohon, mutta tätä lyhentää ja pistää tuohon semmonen pää tuohon sopivaan kohtaan, niin saa tuon kaasuvairikin pelaamaan. Ja sitten täällä auton sisällä on tapahtunut sen verran, että Petri on tommoset uudet Sparkon penkit tänne pistänyt paikalleen niitten F-kormujen tilalle, mitä siinä oli alun perin. Eli oikein komiettoiset oikeat kuppipenkit on siellä paikallaan ottamassa kesäajeluita ja täällä se on sitten siistinyt ja tosiaan nuo, niin kuin huomaatte, niin moottorissa on nuo kaikki muovitkin tuossa paikallaan tällä hetkellä, että senkin puolesta tämä ok tämä moottoritila tässä näin. Näyttää aika lailla siistiltä ja valaamilta, että eipä siinä oikeastaan mitään, että se muuta kuin tässä ruveta säätelemään ja sitten se on myös näille Workin vanteille pyöritellyt kumit, eli tuonne taaksekin tommosia Toyo R888R. Tässä oli viime kesänäkin, mutta tosiaan vanteet on nyt eri tämmöiset kolmiosaiset pörkit ja no mulla oli jotkut mitkä Work Equip joku Anhelo vittu mikä helvetti olikaan, että ei hirviä yleiset vanteet, no sinänsä mitä Petrillä on ollut, niin yksikään nähnyt myynnissä missään, niin siis ympäri maailmaa, niin meneekö harvinaiset vanteet vissiin, mutta se nyt, semmoset siihen Petri sattui löytämään, niin semmoset siihen nyt menee paikalleen. Niin katsotaan vaan miten ne näytöstää alta. Niin on se Petri pakoputkiakin täällä muokannut, eli tuo ulostulo on nyt vähän erilainen tuossa ja sitten siinä on tommonen resonaattorikin pieni tuolla välissä, jos vähän kuminaa tuonne auton sisälle saisi vähemmäksi, niin semmonenkin sieltä löytyy välistä nyt. Niin tuommoisen pakoputken Petri tehnyt ja sitten seuraavaksi pitäisi taka-akselikin muokata, mutta ei sitä sen enempää, että minä sen vässä ja pukataan taka-akseli paikalleen tuohon ja katsotaan mitä sitten tehdään. Niin ja vielä yksi juttu, eli Petri on tommosen MTEK1 takahelmakin pistänyt tähän paikalle. Ei aio, mutta tommosen kuitukopion MTEK1 takahelma siinä on nyt kans paikallaan ja se on maalannut sen valkoiseksi ja sitten täällä on myös tuo konepeltikin vielä uusiksi maalattuna, kun se meni viimeksi vähän häneeksi, niin tuli muutama valuma, niin se on nyt maalattuna uusiksi tuo konepeltikin, niin se on siinä valmiinpisteeksi paikalla ja tuolla itse asiassa kun nuo Toyota antaa periksi, niin taitaa olla Nankangin NS2R renkaat tulla ottamassa sitten niiden tilalle, kunhan niistä elämä loppuu, niin voi nekin pyöräyttää sitten paikalleen. Semmosta. Jatketaan hommia sitten tuon auton kanssa. Oho, hetkinen. No. Joo, kato sen tulee tulupat ja ne siihen päälle. Tuleeko ne rikat ylävaalla? En minä muista. Tässä on semmonen pölyraja niin yläpuolella. Niin. Yläpuolella. Alas tulee ne pellinpalaset, eikö tuukki sitten? Niin tulee. Näin ja nämä. Vesi mahtuu nyt läpi. Elikkä silloin se kääntyy niinkö tälläkin niin sieltä ylös, tuolta alas. Niin. Pyöriikö se mihinkin? Niihin vois pistää muuten vaseliinia. Niissä onkin, mutta onko? Ne rupee narisemaan. Tiedätkö, että ei haettaisi. Mä käytän niitä pois, mutta niin. Sitten 2 viikon päästä. Mun piti käyttää pois ja rasvata, kun mä ärsytti sen naruna siellä. Meidätkö, että tässä kuulee sitä? No en tiedä. Vaan se, että miten me osataan tähän tänne, että se on sinne ylös. Miten ylöspäin? Mihin asettua tämä jää? Pikkusen alaa.
Niin, no siis se on suorassa. Se on nyt aika lähelle, niin kun pistät vaan keskelle, niin pitäisi ok. No vittu, nää on läjäsimme. Niin, ja niitä pitäisi niinku pyöriä siinä. Tämä ei ollut tämän muotoinen lähtien. Joo. Meneekö tinnaa oli hyvä? Olisiko niitä vähelläkin moksutella? Niin. Miksi se ei? Vittu. Sekin on se ok. Mä menikö isä äitiin sinne? Hirveesti tarttunas maalle. En tiedä syytä. Syystä tuntemattomasta. Tulee vielä vaan enemmän. Sitäkin tavraan pyöräyttää vähän. Ei se vettä. Vähän kierros ympäri. Miten jaksat sen perään nostaa sinne paikalle itse? Mä ostin tunkin. Ai jaa. Syli otin kerran pois sen, niin vittu sen jälkeen että kyllä mä nyt tunkilla. Eikö se kerran tippuu naaman päälle, niin tekee mielikö tunkilla ottaa sen Aika kerran. tusaa naamari. Ei vittu ne pitää vetari. Ne on perseestä kyllä. Niin jo. Onneksi pystyy aina vähän Tuo. Millä mä saan sen lukituksen? Minkä lukituksen? Hei, painaa eteenpäin sitä kannattaa. Se olla pikku jännitys siinä tukilaakerissa. Sillä, että painat sen vähän eteenpäin. Ja sitten kiristät. Näinkö? Niin. Mitä helvettiä? Kiritys sitten. Se tahtoo mullakin jäädä aina kiristämättä. Kyllä tällä vähän. Ei tämä ole niinku oikein tähän tehty, mutta... Ei. Sitten saat nakata sen lämpösuojan tänne. Siinä pitää saada ne mutterit päälle. Tuo on hyvinkin puhtaan näköinen lämpösuoja. No, ei voi mitään. Oh, ei ihan varmasti pois. Silmässä. Niin ne... Multit on mulla tässä se hollille. Petri, sulla on tullut tämmöstä lisämassausta tänne lokarin sisässä. Vähän ruostus. Tää tämä on levinnyt. Häh? Tästä mustaa lisämassausta. Ei tuppa vasara. Tämä on vähän mutkilla tämä pelti näköinen. Raamit on kyllä. Lähtee paikkaan.
tulla tänne kaveri. Näpä ton kaveri. Auttamisen jälkeen meille tulikin vähän vieraita hallilla käymään, niin käytiin sitten ihmettelemässä S38 turboa pihalla, että miltä se kuulostaa. Älä nyt tänne. On eri koko luokkaa tuo moottori. Ja tämän jälkeen olikin enää sitten jarrujen fiksaaminen, jonka jälkeen päästiin työntämään autopihalle. Nythän tulee iso pirs. Niin. Ottaako se yhtään nestettä? Kyllä tämä suina. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Painapa pohjaa, niin mä aukasen täältä, tuleeko mitään. Oi! Vittu, tää lyhyt letku sulla tässä. No mä olin äsken pitempi, mä lyhyen niinku se. No nippiä. Joo, pumppaa. Koska se pitää ottaa erilainen kanisteri. Jospa se siitä. Jäkkä. Joo. Pumppa. Oikein puhtaan näköistä nestettä kyllä tulee. Oikein puhtaan näköistä nestettä tulee. Hokkanen, kun ne 3 kertaa vuoteen vaihdetaan. Niin. Noniin, pidät sitä. Joo. Joo, kiinni. Ei kyllä tuu yhtään nestettä, otetaan tuo toinen puoli, kato, ettei sieltäkin. tuu nestettä. Eikö siis ilmaa? Näyttää jumalaa. Niin otetaan tuo toinen puoli, kato, että se ei kato sieltä Eikö T-haarasta. pitäis kauimmaisesta aloittaa? Niin joo, mut se, että tässä... No voi vittu. Mitä? Tää oli nyt se, missä ei oo tämä levy. Otetaan edes pyörän pultteja. Ei sulla on siellä raatikossa ne pyöränpuutit. Eikä kun vauhista vaan pyörätä sillä pulttipyssyllä niin kuin ne teki siinä satana. Se. Nostulla säilyy. Tää. Katso esiin, että se kärsii. Melko ne video tulee, kun ainoat videoskuvat siitä, kun pistää renkaat paikalle. Niin, että ette otti mitään. Niin. Se joku neropatti unohti ottaa tuo jalustan mukaan tälle kameralle. Jaa. Kuvausmies. Voin olla 3. kuvausmies tänne kaveriksi. Tuo keskireikä on silleen justiinsa vähän nappi. No ruostetaanko siinä niin se? Pysyypähän tuo valmiit tuossa. Täällä on ehkä sisäänpäin ahma. Niin. Tämähän mä niin helvetissä.
Tukki alas. Niin. Että se siihen lippuu. Just sitä Vittu. No se on just hyvä. Joo. Kato, ettei peili osu täältä. Ihan hyvästi. Käy keskellä tuota kaarta. Eikö? Ihan samalla lailla. Liikkuuko se taaksepäin yhtään? Kyllä nyt väkisellä jonkun verran liikkuu. Ei saatana. On se nyt parempi, mutta Vähän ne koronat nyt. Mitä? Vähän ne koronat. Mitkä? Koronat. Korona. Mitä se korona? Eihän ne sattu. Sama. Vähän tuokin. Tässä on se Vin Dieselit örisemmäisen, kun se päästään Pures ykkösestä. On minkä tahansa olue, kunhan se on korona. You can have any brew you want, as long as it's a Corona. No niin, ja kun juhlistelut oli tehty, niin sitten ruvettiin vähän säätämään konetta. Aluksi kaikki näyttäisi ihan okolta. Mutta sitten kun kone alkoi lämpenemään, sitä ei saanut millään käymään tyhjää alle 1500 kierroksen, koska ei ollut minkäännäköistä vakuumia imusarjassa. Myöskään seokset ei asettunut yhtään kohdalleen, mutta myöhemmin selvisi, että Megasquiritissa oli ekokorjaus päällä ja siinä oli ihan ihmeelliset asetukset, vaikka oli tarkoitus olla, että sillä on ollenkaan päällä. No, liian overlapin korjaamiseksi meidän oli pakko käyttää venäkoppa irti ja hajottaa nokat uusiksi.
niihin pistettiin nyt milliauki pakoventtiili ja milliauki muu venttiili yläkuolokohdassa, kun aikaisemmin ne oli melkein 2 milliä auki. Tämän jälkeen kone alkoikin käymään sitten tyhjää ihan eri malliin, mutta eipä mennyt aikaakaan, kun kävi sitten näin. Eli jotain meni pieleen meidän siinä nokkin ajoituksessa.